on tulossa. Moni onka. No niin. Ja Mirahmat on täällä. Tervetuloa. Tervetuloa Mirahmat ja Sanjong. Okei. Aloitamme. Eli osa kaksi, tunteet. No, jos mä sanon sulle, että olen tosi innoissani, onko positiivinen vai negatiivinen tunne, fiilis? Negatiivinen. No, se on myös positiivinen ja negatiivinen mielestäni. Mä olen tosi innoissani uudesta työstä. Minä kirjoitan, Aapo, kamana, kato. Mä olen tosi innoissani uudesta työstä. Positiivinen, kyllä, fiilis, tunne. Joo, tai sitten esimerkiksi matka, kamana. Joo. Sano. Mistä sä olet tosi innoissasi? Matka. Matkusta. Joo. Ja, joo. Eli mistä olet innoissasi? Työstä. Aha. Matka. Matkusta. Matkasta. Matkasta. Hyvä, kyllä. Joo. Kamana, sano. Joo. Puhu. Mä olen tosi innoissani. Joo. Innoissani. Matka. Mistä? Matkasta. Hyvä. Joo. Mä olen tosi innoissani matkasta. Joo. Matkasta, joo. Tulevasta. Tuleva. Se matka, joka tulee. Joo, tulossa tulee kohta. Eli tulevasta matkasta. Ymmärrätkö, Kamana? Joo. Hyvä. Mihin sä haluat matkustaa? Mä haluan matkustaa Italiasta. Italian, joo. Joo, Italian. Haluan matkustaa Italiaan. Italiaan. Joo. Miksi Italiaan? Koska Italia on hyvä paikka. Okei. koska se on hyvä maa. Country. Hyvä maa. Joo. On hyvä paikka, on hyvä maa. Hyvä maa. Kyllä. Joo. Hyvä, kiitoksia. No niin, olen tosi innoissani, eli tämä on positiivinen kyllä fiilis, tunne. Joo. Kamana. Joo. No, mikä sulla fiilis nyt? Mikä on nyt. Mikä fiilis on sulla nyt? Nyt on iloinen. Joo. Mistä olet innoissasi? Mistä olet innoissasi? Onko joku asia nyt sun elämässä, mistä olet innoissasi? Uusi työ, matka. Joo, uusi työ, uusi kaveri. Onko sulla uusi kaveri nyt? Joo. On. Okei. Okay. Eli, eli ehkä ystävyydestä. Ystävyydestä. Joo, friendship. Yes. Joo, ystävyydestä. Olen tosi innoissasi. Joo, hyvä. Okei. Ja sä oot iloinen tänään, oletko? Joo. Joo, miksi?
Miss Koska Oli Titu and Cyrus Newton Huba Terve. Okay. Mon tyttö oli sairas. Joo. Kipeä. Joo. Jo. Sairas tai kipeä. Joo. Mutta nyt on terve. Terve, joo. Joo, mutta nyt hän on terve. Joo. Onneksi. Joo. Joo, onneksi. Joo. Kyllä. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Kiitos. Kiitos, Kamana. No entä Aapo? Aapo. Joo. Mistä sä olet tosi innoissasi nyt ehkä? Tai, jo. Olen tosi innoissani, koska teistä. Joo. Koska teistä. Koska minun nyt tutustua uusi kaveri. Joo. Se, on, se tekee minulle innoissani. Okei, eli tästä kurssista ehkä. Joo. Se on niin kuin kurssi, voisi sanoa Suomen kurssi tai oppitunti, lesson class. Joo. Mä olen tosi innoissani oppitunnista. Voit sanoa jo oppitunnista tai sitten Suomen kurssista. Suomen kurssista, joo. Miksi sulla on juuri tämmöinen fiilis? On, koska olen nyt opiskellut suomea ja haluaisin puhua suomea tosi paljon, mutta minulla ei ole suomalainen kaveri ja tai jotka osaavat suomea hyvin. Joo. Mulla ei ole suomalaisia kavereita. Suomalaisia kavereita ei ole. Joo. Ja tällä kurssilla sä voit vähän harjoitella. Joo. Suomen kieltä. Suomen kieltä. Joo. Joo. Kyllä. Joo. Joo, Aapo, tutustua, verbi, tutustua, hetkone, tutustua plus kenen. Kenen. Joo, kenen, tutustua, tai tämä on yksi, kenen, yksi. Joo, tai monta ihmistä, okei, keihin. Keihin, kenen, keihin. Joo. Uksien. Monta. Joo. Mä tutustuin esimerkiksi. Ustavan. No, ehkä joku nainen tai mies. Mikä? Naisen. Joo. Mä tutustuin esimerkiksi tähän naiseen. Tämä. Joo, this woman, tähän naiseen. Monta vuotta sitten. Many years ago. Joo. Sun vaimo esimerkiksi. Sun vaimo, Aapo. Milloin sä tutustuit sun vaimoon? Vaimo? Minulla ei ole vaimo. Okei, tyttöystävä? Tyttö ei ole myös. Okei. Olen jo sinkku. Olen jo vain sinkku. Joo, odota. Minä tiedän, että sanotaan niin, että mä toivon, I hope, mä toivon, että tutustun. Future. Future. Tutustun. Joo, mä toivon, että tutustun hyvän naisen. Joo. Lähi, in the nearest future. Lähi tulevaisuudessa. Hyvä. Okei. Okay. Joo. Ja kun sinä puhut niin, ja kun sinä kirjoitat, eli se toteutuu.
it will come true. Okei, kiitos. Kyllä. Okei. Joo, eli sulla on ajatuksia, ajatuksia sinun päässä ja sinä mietit tätä naista. Kyllä, ja sä tutustut sitten hyvän naisen. Joo. Kiitos paljon. Kiitos, Aapo. Kiitos. Ja sitten keihin, eli esimerkiksi monta ihmistä. Sano, puhu. Ei. Joo, tutus. Joo. Jos haluaisin puhua, tutustua monta ihmistä, mitään pitäisi sanoa? Keihin. Joo, keihin, kyllä. Haluan tutustua uusiin ihmisiin. Ihmisiin. Joo. New people. Haluan tutustua uusiin ihmisiin, kyllä. Ihmisiin. Ymmärrän. Joo. Kiitos. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Aapo, eli oot sä iloinen tänään? Joo. Oletko? Tosi iloinen. No hyvä, hyvä. Eli sulla on hyvä fiilis. Joo. Joo, hyvä. Kiva kuulla. Kiitoksia. Kiitos. Okei. Onko tämä sana ok? Olen tosi innoissani. Joo. Olla innoissaan. Aapo ymmärtää. Kamana ymmärtää. Entä Marianna? Joo, minä ymmärrän. Kun se sano on verbistä innoittaa. Joo, kyllä. Voit sanoa myös, olen innostunut. Mm-hmm, sä voit sanoa, että olen innostunut. Esimerkiksi olen innoissani. Joo. Marianna, mikä fiilis tänään? Iloinen. Mä oon vielä töissä. Vielä 15 minuuttia töissä. Okay. Eli siksi sä oot iloinen, koska kohta sä pääset kotiin. Kyllä. Kyllä, joo. Okei. Okay. Hyvä. Kiitoksia. Ja sitten Tiipa. Onko oikein? Joo. Mikä fiilis tänään? Minä olen innoistunut myös. Ei ole syytä, mutta vain juuri nyt innoissani. Okei. Okay. No, joku syy pitäisi olla ehkä, eli joku asia, joku syy, miksi olet. Ehkä minä olen Suomen tunnin kurssilla nyt. Kurssista? Joo, Suomen kurssista sä oot innoissasi. Joo, kyllä, hyvä. Ymmärrätkö sä kaiken? Kyllä, mutta minä en ymmärrä, mitä on keihin. Keihin, okei. Okay. Joo, eli kysymys kuka? Uh-huh. Kuka? Okei. Okay. Joo, kuka? Kuka? Se on se. Joo, mutta esimerkiksi jos tutustua, tutustua tämä kuka vaihtuu. Changes. Okay. Joo. Okay. Kenen, jos yksi ihminen ja sitten keihin, jos monta ihmistä. Okei. Kyllä, tämä on se kuka. Okei. Kyllä, okei. Okay. Kiitoksia. Oletko Dipi? Vai mikä? Mä unohdin, miten mä puhun oikein. Sanotko uudestaan? Minun nimi? Yes, kyllä. Diipa. Diipa, ja. D2EPA. Diipa. Mutta joo. Sanotaan ei Deepa, mutta Diipa. Diipa, okei. Okay. Kiitoksia, kyllä. Hyvä. Kiitos, Diipa. Katsotaan lisää. Pieni hetki. Katsotaan lisää. No niin. Mm-hmm. Tämä mies kuvassa. Mikä fiilis sillä on? Mikä fiilis? Marianna. Mikä fiilis sillä on? Hän on shokissa. joo. Miksi? Mikä syy? Ehkä hän sai tietää jotkin viesti. Okei. Okay. Elikkä
yllättävää. Ehkä S-posti, okei, ehkä sähköposti viesti tuli ja joo, mitä siinä lukee? Tai uutiset. Joo. Huonot ehkä tai tosi hyvät voi olla. Tai tosi huonot uutiset voi olla kyllä. Okei. Tai sitten tietokone. Mitä tietokone? Ei toimi. Rikki. Esimerkiksi jo tietokone taas meni rikki. Mm-hmm. Taas meni rikki se. Taas ei toimi kunnolla. Joo. Eli se on sokissa tämä mies. Kyllä. Okei. Marianna, ootko joskus sokissa ja milloin? Joka päivä uutisteista. Okei. Eli sä katot uutisia, minkälaisia? Sanomalehdestä ja virolaiset uutiset ja venäläiset uutiset. Joo, mistä? Katson kaikki. Facebookista. Okei, joo. Eli mistä uutiset? Ukrainasta ehkä? Joo. Mm-hmm. Ukrainan sodasta, kyllä. Poliittiset. Joo. No, poliittinen tai voit sanoa politiikasta esimerkiksi. Joo, ja kyllä, joo. Ne on tosi surullisia ja ne on tosi ikäviä minusta. Joo, mutta ei tässä voi mitään nyt. Ei voi mitään, kyllä. Sokissa, joo, mitä tapahtuu nyt siellä Ukrainassa? Joo, sama juttu täällä, sama fiilis siis, kyllä. Okei, kiitoksia. Entä Aapo? Kiitos, Marianna. Joo. Oletko sä joskus sokissa? Joo, joskus. Olen shokissa joskus, kun minulla on uskomaton ongelma. Okei. Joo. No minkälainen voi olla ongelma? En voi selittää suomeksi tarkkaan, koska se on vaikea minulle. Okei. No. Esimerkiksi sokissa. Lento on peruttu. Cancelled. Flying. What is it? In English. Lento on peruttu. Esimerkiksi. Esimerkiksi kun tarme tulee sisään kotiin. Joo. Ja mitä? Sä tulet kotiin? Kärme. Ai jaa, jos kärme. Okei. Mä saan tosi paljon kärme. Joo, kärme. Kärme on päässyt sinne sun kotiin, eli sisään. Ja no täällä Suomessa kyllä. No, missä sä asut? Asut sä siellä Etelä-Suomessa? Etelä, olen... South Finland? No ei. Olen nyt Asiassa. Olen. Sä olet Suomessa, okei. Aasiassa, okei. No niin, eli oot sä siellä sun kotimaassa? Joo, kotimaa. Minun kotimaa on Jemma. Okei, kyllä. Joo. Oletko burmalainen? Joo, burmalainen. Okei. Joo, kyllä tiedän. Mä en ole käynyt koskaan, mutta kyllä tiedän. Mulla on hyviä kavereita, opiskelijoita jo Burmasta. Burmasta. Kyllä. Ja onko siellä paljon käärmeitä? Paljon käärmeitä. On paljon käärmeitä, kyllä. Ja kun sä näet käärmen, sä oot shokissa. Olen shokissa. Mä luulen, että sä pelkäät. Pelkäätkö sä käärmeitä? Ah, joo. Afraid? Pelkään käärme, joo. Kyllä.
mitä sä pelkäät? Mitä pelkäät? Mitä käärme tekee? Käärme tulee sisään kuteni ja se syö jotain, en tiedä mitä se on. Ja sinä, kato, jos mitä? Ihminen ja käärme voi purra. Purra. Joo. Ja sitten haava. Ymmärrän. Joo, esimerkiksi koira puree. Kissa, pure ja käärme. Joo. Käärme. Kyllä. Pelkäätkö sä tätä? Joo, pelkään. Noni, paljon. Kyllä. Joo. Eli käärme, joo. Anteeksi, sopiko sinne verbi hammastaa? Siis mihin sopii? Purra, on se samoin hammastaa? Mutta sanotaan, ei sanota niin yleensä, sanotaan purra, puree. Sanotaan joo, eli koira voi purra, koira puree ja sama juttu käärme, joo. Ja sitten jos on esimerkiksi hyttynen, ämpiäinen, tiedättekö, mikä se englanniksi, mä en bee? Ehkä. Pieni hetki. Englanniksi tämä. Ymmärrän. Ämpiäinen esimerkiksi, tai no, mosquitoes, hyttysiä. Ja sitten on verbi pistää, se pistää. Joo. Eli käärme tai koira puree ja sitten tämä hyttynen pistää. Mehiläinen. Joo, kyllä. Mehiläinen. Joo. Mehiläinen. Kyllä. Se pistää, Aapo. Joo. Se pistää. Joo. Käärme puree. Joo, ja tämä mehiläinen. Kyllä. Joo, se pistää. Joo. Okei. Kyllä. No niin, ja sitten kun se on pistänyt sua, sitten sä oot sokissa, että voi mitä tehdä tai käärme. Jos on purrut sua, sitten voi vitsi, mitä tehdä. Ehkä soitat ambulanssin. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Nyt seuraava. Katsotaan. Joo, eli Marianne, yleensä sanotaan purra. Puree. Se puree. Kyllä. Tämä. Kamana. Voisitko lukea? Oletko täällä? Onko Kamana täällä? Joo. Mä olen harmistunut. Mun jännittää. Joo, mua jännittää. Tämä nainen. Missä tämä nainen on ja mitä tapahtuu? Ja mikä fiilis hänellä on? Mikä paikka? Toimisto. Esimerkiksi kyllä toimistossa. Joo. Toimistossa. Okei. Okay. Joo. Joo. Mitä tapahtuu? Toimistossa töissä. Voi olla joo. Töissä. Kyllä. Ja työhaastattelu. Kyllä. Se voi olla työpaikka. Tässä on työnantaja. Pomo. Työnantaja, joo. Kyllä, pomo. Ja tässä on se työntekijä. Nainen joo. Joka haluaa päästä töihin. Joo. Eli työhaastattelu on tosi hyvä sana, kiitos. Joo. Työhaastattelu, esimerkiksi työhaastattelu. Ja mikä fiilis hänellä on, Kamana, tällä naisella? Huolestunut. Tämä. Hermo. Hän on hermostunut. Jo. Hermostunut. Hän on, jo. Joo. Kyllä.
Kyllä hän voi olla huolissaan. Muistatko tämän sanan worried? Yes. Tämän, joo. Hän voi olla huolissaan mistä? Mistä asiasta? Siitä asiasta, että ehkä ei pääse töihin. Joo. Okei. Ja sitten on hermostunut. Miksi? Miksi hän on hermostunut? Koska hän mietti, mä en pääse. Joo, mitä vastata? Joo, tämä kysyy ja sitten tämä miettii. Mitä mä vastaan? what to answer? Joo. Hän mietti, ahaa, mitä mä vastaan ja on hermostunut. Kyllä. Hermot menee. Mitä tarkoittaa hermot menee? Mitä tämä tarkoittaa? Voi vitsi, mulla hermot menee. Onko positiivinen vai negatiivinen tämä? Negatiivinen. Joo, kyllä. Eli mitä? Mä en jaksa. Joo, en jaksa. Mulla hermot menee. Joo. Miksi? Kamana, miksi sulla on hermot? Miksi sulla hermot menee? Miksi? In what situation? Missä tilanteessa? Kamana? Joo. Milloin? Joo. Ei, sulla. Joo. Milloin sulla hermot menee? Milloin? When you have this feeling, Kamana? Jos mulla on työhaastattelu. Okei. Okay. Joo. Ja sitten tämä työnantaja kysyy liian paljon. Maybe she asks or he asks too much. Yes. Joo. Ja hermot. Joo, hän kysyy paljon. Kyllä, hän kysyy niin paljon, että mulla hermot menee. Joo. Entä kotona, Kamana? Kotona. Joo, kotona lapsi kysyy paljon sitten. Joo, meneekö hermot? Joo. Joo, joskus. Joskus. Kyllä. Kun sä et jaksa enää. Kyllä. Okei. Okay. Ja mua jännittää, eli esimerkiksi, no mitä hän kysyy seuraavaksi? What is the next question? Joo, sua jännittää. Joo. Onko okei okay, tämä, Kamana? Joo. Ymmärrät? Joo, ymmärrän. Maybe in English it is like, mua jännittää. I'm excited, is it? No? Jännittää. Ehkä Aapo tietää. Yeah. Tai Marianna. Yes. Tai, jo. Mitä? Samoin. Jännittää. Okei. Joo, tämä jännittää. Englanniksi. Joo, englanniksi. Joo. Minun olisi excited, joo. Excited, okei. Okay. Onko se tense? Tense, joo. Jo. Joo. Pilkan, hän vähän pilkan. No, sama kuin hermostunut. No kyllä. Vähän samanlainen. Joo, vähän kyllä. Jännittää ja hermostunut. Hermostunut to be nerve, jotakin nerve. Joo. Okei, okay. En minä osaa kyllä sitä valitettavasti englantia, mutta se fiilis, sä voit kuvitella. You can imagine. Voit kuvitella, mikä fiilis on työhaastattelussa. Joo. Eli sua jännittää ja sä oot hermostunut. Kyllä. Diipa. Kyllä. Joo. Meneekö sulla hermot joskus? Kyllä joskus. Minulla on esittelyä työpaikassa. Ja joskus on palaveri, missä minun pitää puhua paljon ja keskustella paljon. Sitten okay. On joskus
Puhutko suomea töissä vai mitä kieltä? Puhun englantia. Englantia, okei. Sä osaat hyvin. Siis enkkoa. Enkkoa. Englantia sä osaat hyvin. Kyllä, niinkö? Kyllä. Joo, joo. Okei. Kyllä. Entä suomeksi, jos puhuisit? Joskus työkavereiden kanssa, mutta minä olen toisaan Nokia-firmissa, missä on ei halva puhua paljon suomea, mutta joskus minä yritän puhua suomeksi toissa. Suome, okei. Sitten kyllä hermot menevät. Koska on vähän vaikea. Vai mitä, Diipa? Oletko sinä? Minä en kuulunut sinua hyvin. En tiedä miksi. Joo, tämä on minun netti. Anteeksi. Oletteko täällä? Nyt oletteko? On parempi. Se on mun netti. En tiedä, miksi se toimi. Noin, kyllä kaikki laskut on maksettu. No niin, kyllä. Eli Diipa. Kyllä, joo. Jos sun täytyy puhua vain suomea. Joo. Ei vain suomea, mutta on... Jossain tilanteessa ja sitten ehkä hermot menee, koska on vaikea. Joo, kyllä, joo. On vaikea. Kyllä, kyllä. Joo. Jos vain suomeksi, vain ei englantia, vain joo. Suomeksi koko joo. Ajan. Kyllä, joo. Sitten hermot ehkä menee. Joo. Joo, kyllä. No niin, hyvä. Ja tämä. Diipa, voisitko sä lukea kaksi lausetta? Minua ässyttyä, minua ottaa vähän. Joo. Ymmärrätkö sä tämän? Ässyttyä minä ymmärrän. Vähän. Sama juttu. Okei. Sama juttu, mutta suomalainen sanoo. Okay, joo. Okay. Jos suomalainen, sinä kuulet, ahaa, suomalainen puhuu, mua ottaa päähän, ahaa, ja okei, okay. Häntä ärsyttää, joo, tämä asia, yeah. Tai ehkä pomo voi olla, tai joku ehkä naapuri, epäkohtelias, jokin asia tai joku ihminen, joo. Kyllä. No tämä nainen kuvassa esimerkiksi, mitä sä ajattelet? Mikä häntä ärsyttää? Ehkä hän sai tosi email, sähköposti. Joo. S-postin, okei. Okay. Hän sai S-postin. Joo, ja mitä? Okei. Okay. Kuka on tiedä? Mitä on tilanteen? En tiedä. Sori, sano englanniksi, ehkä minä tiedän. Ehkä. Sano englanniksi. Maybe she received a bad email. Hän sai... Oh no, I don't understand. Hän sai huonon sähköposti. Okei, okay. Joo, huonon, eli mitä me sanotaan, hän sai
S-postin, joka tai josta hän ei tykkää. Josta hän ei tykkää, ehkä. Joo, kyllä. Josta hän ei tykkää ja häntä ärsyttää nyt. Mm. Mitä tuo ihminen kirjoittaa hänelle, tälle naiselle? Joo. Eli ärsyttää. Niin kuin S-postin sisältä. Hän sanoo, että sinun toitan ei hyvä. Okei, okay, no sitten pomo, esimies. Joo, pomo. Joo. Esimies kirjoittaa, joo, tai kirjoittaja on pistänyt viestin. Pista. Jotain väärin. Hän tekee jotain väärin toissa. Joo. Kirjoittaa, laittaa, pistää. Lähettää, joo. Pistää. Kato, Tiipa, mä sanon sulle, hei, pistä mulle viesti. No pistä mulle viesti huomenna. Joo. Mitä mä puhun? Ymmärrätkö, mitä mä puhun? Tiipa, pistä mulle viesti huomenna. Okei, sitten haluanko sanoa jotain sähköpostissa? Ei, kato, minä puhun, pistä mulle viesti, eli kirjoita, laita. Mm-hmm. Laita mulle viesti, kirjoita mulle viesti. Ymmärrätkö tämän? Kyllä. Joo, eli minä haluan sinun kirjoittavan viestin. Okei? Okay? Mm-hmm. Joo. No niin, eli pistä, laita, kirjoita, lähetä. Sama. Joo, kyllä. Puhekieltä. Joo. No niin, okei. Okay. Mutta tämä on tosi hyvä. Eli tämä fraasi mua ottaa päähän. Se on hyvä. Eli ärsyttää. Mm. Joo, mua ärsyttää. Mua ottaa päähän. Kyllä. Eli se on negatiivinen. Negatiivinen tunne, negatiivinen fiilis. Jos sinä kuulet suomalainen sano, ahaa, okei. Okay. Ei ole hyvä. Kyllä, kiitoksia. Kiitos. Oliko se? Joo, se oli viimeinen. Okei. Okay. Aika kyllä lyhyt. No, nyt on tosi helppo. Sanyong, oletko täällä? Joo, kyllä. Joo. Ymmärsit sä kaikki edelliset? Joo. Did you understand everything? Joo. Okei, okay, hyvä. Mikä fiilis sulla on nyt? Normaali. Okei, okay. Joo. No oot sä ehkä vihainen jollekin? Oletko vihainen? Are you angry, maybe? Ei vihainen. Ei? Joo, oletko rauhallinen? Ei, vanha iloinen. Vähän iloinen. Okei. Okay. Ja ehkä rauhallinen. Siltä vaikuttaa rauhallinen. What is it? Calm, peaceful, maybe. No, quiet. Quiet. Rauhallinen. Oletko sinä rauhallinen? Joo. Joo, olet kyllä. Siltä tuntuu. I feel like that. Kyllä. Sä oot rauhallinen ja vähän iloinen. Kyllä. Et ole vihainen. Hyvä. Esimerkiksi, jos olisit vihainen, sitten sä voit sanoa, että mä oon vihainen. Vihainen sulle. You can say to me. Sä voit sanoa mulle esimerkiksi, mä oon vihainen sulle. Mä oon vihainen sulle. Joo, like I'm angry to you or I don't know. Eli jos mä oon tehnyt jotakin
paha. Joo, ja sitten sinä puhut, no niin, mä oon vihainen sulle, tai mä oon suuttunut. Mä oon suuttunut sulle. Suuttunut, mitä tarkoitan suuttunut? Vihainen, mutta ei niin paljon. Niin kuin vähän vihainen pieni hetki. Mä voin tarkistaa. Maybe it is also angry. Odota, suuttunut englanniksi. Elikkä vähän vihainen, ei paljon. Joo, pieni hetki. Yes, se sanoi, että angry. Sanyong. Tosi vihainen. No. It's not really. It's like not that angry, but little angry. Suuttunut. Okay. Joo. Vihainen. Eli I think really angry and suuttunut. Ei niin. Not like that much angry. Okay? Okay. Joo, suuttunut sulle, kyllä. Milloin sä oot vihainen, tai milloin sä oot suuttunut? Kun netti ei toimi, katsoo elokuvaa. Esimerkiksi kyllä. Kun katon. Katon. Joo, kun katon leffaa ja netti ei toimi, netti ei pelaa, you know, pelata, to play. Netti ei pelaa. Kyllä. Kun katon leffa ja netti ei pelaa, mä oon tosi vihainen. No niin, joo, mä oon tosi... Mua ottaa päähän. Previous. Sanyang. Joo. Muistatko, et? Mä Joo. Kuuletko mua? Joo, nyt kuulen. Mä oon tosi vihainen. Kyllä, mua ottaa päähän. Ymmärrätkö sä kaiken? Joo. Okei. Okay. Lue tämä. Lue. Kun katon leffa ja netti ei pelaa, mä oon tosi vihainen. Mua ottaa pahan. Hyvä. Joo. Mitä se tarkoittaa, mua ottaa päähän? Ärsyttää. Negatiivinen fiilis, yes? Joo, ärsyttää. Ymmärrätkö sä tämän sanan, ärsyttää? Joo, okei. Okay. Mua ottaa päähän, eli ärsyttää. Joo. Okei. Okay. Netti ei pelaa, eli netti ei toimi. Joo. Ei toimi. Leffa, elokuva. Joo, katson. Joo. Miksi on noin hiljaista? Onko kaikki hyvin? Onko? Joo, hyvin. Joo, okei. Okay. Kiitoksia, Aapo. Onko kaikki hyvin? Hyvin. Joo. Ymmärrätkö sä kaiken? Joo, ymmärrän. Okei, okay, kyllä. Hyvä. Aapo, oot sä väsynyt? Ei. Joo. Onko sulla energia? Onko sulla energia? On, kyllä. No niin. Sä voit sanoa, että ehkä olet täynnä energiaa. Täynnä, full. Full. Mä on täynnä. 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 Joo. Positiivista.
positiivista energiaa. Mä oon täynnä positiivista energiaa, kyllä. Joo. Sano, I'm not tired. How to say suomeksi sana? I'm not tired. En ole väsynyt. Hyvä. Tai tämä negatiivinen. Mua en väsytä. Ei. Mua ei väsytä. Hyvä. Mua ei väsytä. Joo. Mm-hmm. Mua ei väsytä. Joo. Mua ei väsytä. Kyllä. Minä en, mutta mua ei. Minua ei, Aapo. Ei. Joo. Esimerkiksi mua ei itketä. Itketä. Ei itketä. Joo. Itketä. Kyllä. Mua ei ärsytä. Ärsytä. Mua joo. Ei jännitä. Ei ärsytä, ei jännitä, joo. Ei itketä, kyllä. Hyvä. No, milloin sua väsyttää? Kun heräilen monta kertaa eilen yöllä. Okei. Okay. Olen tosi väsynyt. Viime yönä. Viime yönä heräilen. Heräilen. Joo, sata kertaa. Joo, monta kertaa. Sata kertaa. Joo. No, sata kertaa. Kyllä. Ja nyt mua väsytä. Joo, ja nyt mua väsyttää. Tai aamulla. Aamulla mua väsytti. Väsytti. Joo. Ja aamulla mua väsytti. Väsytti. Ei nyt. Aamulla. Aamulla. Joo. Past. Kyllä. Mua väsytti. Hyvä. Mutta nyt sä oot täynnä positiivista energiaa. Joo, sä voit jakaa, you can share. Joo. Kyllä. Haluaisin jatkaa. Joo. Kyllä. Mitä sä haluat jatkaa? Minun positiivinen tunne. Jatkaa, to go on. Jatkaa. Ja sitten jakaa, to share. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos. Okei. Okay. No, tuota. Joo, mä luulen, että siinä kaikki kyllä tunteista tällä kertaa. Yes, ja sitten me nähdään teidän kanssa jo sunnuntaina. Ja mikä olisi, nyt mä en muista, mikä olisi tämän viikon teema. Katsotaan, mä en muista itse asiassa, sanon rehellisesti. Joo. Eli honestly, I don't remember what is the topic, mutta me nähdään sunnuntaina kello 16. Joo, okay. Kello 16. Aikana. Kyllä, tervetuloa kaikkeja. Toivottavasti, joo, kaikki pääsee puhumaan toivottavasti. No moi. Tervetuloa.